Sunnuntai tulilla. No niin, kansalaiset, nyt maistellaan tätä pääsiäispiirakkaa. Minun oli tarkoitus, että tähän tulisi tämmöisiä pihvimäisiä ruutuja. Tulihan niitä näköjään, kyllä. Tuosta maistellaan. Tämä oli uunissa sen ihan ilmoitetun ajan. Kaikki näyttää kypsältä. Tuosta syödään ihan. On se. Aivan täydellistä. Jep. Oi. Ja herkullista. Kyllä, siitä vaan tekemään. Helppoa.